mä sain Nyksiltä testiin kaikkia ihania meikkejä, joilla mä tein tämän lookin. Ja mä ajattelin näyttää teille videolla, miten tää lookki syntyy, joten nyt tuon pariin. Yes! Eli ihan ensimmäisenä mä pohjustan mun luomet tällaisella eBaystä tilastulla concealer-paletilla. Laitan vähän vaaleampaa luomille ja kulmaluulle ja vähän tummempaa tohon väliin. Sitten mä otan tän Nyksiltä saadun Love in Rio Amazonian Babes Belle Amazone paletin, jossa on 3 erilaista sävyä. Ja mä aloitan tosta keskiruskeasta ja mä levitän sitä koko liikkuvalle luomelle. Mulla on yleensä tapana levittää liikkuvalle luomelle vaaleinta luomiväriä paleteista, mutta tällä kertaa mä haluan vähän tämmöistä syvempää lookia, joten mä valitsin tän kauniin keskiruskean sävyn, joka kimaltelee tosi kauniisti. Katsokaa noita pieniä kimaltelevia helmiäisiä. Niin kaunis sävy. Sitten mä otan tämmösen Mariella Sarkeman siveltimen ja siinä on tämmönen iso toi sivellin osa, joten mä häivyttelen sen sitten sillä paremmin, niin näyttää vähän luonnollisemmalta. Sitten mä otan tuosta paletista ton kaikkein vaaleimman sävyn, joka on käytännössä pelkkää helmiäistä, että siinä on aika vähän pigmenttiä. Mutta mä otan sitä tänne kulmaluulle ja sitten ihan vähän tonne silmän sisänurkkiin, niin se kirkastaa katsetta ja tuo tuota kulmaluuta vielä enemmän eteenpäin ja tarkentaa kulmia. Sitten mä otan ton paletin keskiruskean sävyn taas ja mä laitan sitä tonne alaluomen ulkonurkkaan. Se vähän kehystää katsetta. Sitten mä otan ton paletin tummimman sävyn ja alan piirtämään sinne luomivakoa. Eli tässä vaiheessa mä lähinnä vaan asettelen sen sävyn tohon luomelle, sitä sen kummemmin häivyttämättä. Sitten mä otan taas tämän Mariella Sarkeman isomman läskisiveltimen ja alan taas häivyttelemään sitä tonne luomivakoon, niin että kaikki näyttää oikein pehmeältä ja hyvin savustetulta. Ja sitten toistetaan sama tonne toiseen silmään, eli ensin ihan reilusti pigmenttien luomelle ja vähän myös tonne ripsirajan ja sitten häivytellään tuolla isolla siveltimellä. Sitten mä otan taas sitä uudestaan tummaa sävyä ja toistan ton äskeisen askeleen ja tälleen sitä pikkuhiljaa saa rakennettua sitä syvyyttä sinne luomille. Ja mä toistan tän niin monta kertaa, kunnes se alkaa miellyttää silmää. Sitten mä otan tän Nyksiltä saadun meikikynän Jumbo Eye Pencilin sävyssä 625 Sparkle Nude. Ja tätä kehotettiin erityisesti käyttämään tuossa liikkuvalla luomella, koska se kuulemma näyttää ihan supernätiltä. Ja pakko sanoa, että se on kyllä ihan totta, nimittäin tää oli mun mielestä aivan miellyttävän näköinen tässä liikkuvalla luomella. Sitten mulla on tapana vähän siistiä näitä reunoja ihan meikkivoide siveltimellä, koska mä oon niin huono levittämään luomiväriä mitenkään siististi. Tää on mun ihme, kun mä tajun, että kajaali oli ihan terävä. Sitten kun mä oon terottanut kajaalin, niin mä rupean rakentaa tuonne sellaista ihan pehmeätä smoky siipeä. Mä siistin tätä vielä myöhemmin siveltimellä, joten tässä vaiheessa mä keskityn lähinnä siihen, että mä saan hyvin pigmenttiä tuosta kynästä sinne siipeen. Eli sitten mä otan tuollaisen kaposen siveltimen ja sitten mä sillä alan vähän pehmentää sitä siipeä niin, ettei se näytä niin kovalta. Sitten mä otan vielä tuollaisen vähän paksumman Mariella Sarkeman siveltimen ja otan siihen ihan pienen häivähdyksen tumminta sävyä tuosta luomiväripaletista ja samalla kun mä savustan noita siipiä, teen niistä pehmeämpiä, niin mä taputtelen siihen samalla myös sitä tumminta sävyä niin, että se blendautuu hyvin sitten tuohon muuhun meikkiin. Ja sitten otetaan taas tää kaikkein isoin sivellin ja sillä taas vähän pehmennetään koko silmämeikkiä niin, että kaikki istuu hyvin. Sitten mä otan eyelinerin ja ihan ohuesti rajaan ton mun ripsityven niin, että se ei näytä siltä, että se on rajattu, mutta se vähän tuo myös sellaista tiettyä tarkkuutta ja syvyyttä siihen katseeseen.
Sitten siirrytään ripsiin ja aloitetaan ihan ripsien taivuttamisesta. Mä sain Nyksiltä tällaisen Doll Eye maskaran ja mä luon sillä nyt tänään tämän meidän ripsipuolen. Mä olen itse asiassa tosi positiivisesti yllättynyt tästä ripsiväristä. Mä oon todella nirso ripsivärien suhteen. Nimittäin mä tiedän aika hyvin, mikä mun ripsille sopii, ja mä en olettanut, että sopisi mulle ton harjan perusteella. Nimittäin mä aika hyvin näen jo harjassa, että sopiiko se mulle. Mutta tää oli kyllä oikeasti todellinen yllättäjä. Tää nimittäin tosi hyvin piti ripset tolleen taivutettuna, ja kuten näette, niin näytti aika nätiltä ihan tälleenkin. Eli vaikka laitankin tekoripset tässä tutorialissa vielä, niin ihan hyvin olisin voinut lähteä töihin tai arkeen tai muuten vaan kaupungille ihan ilman ripsiäkin. Sen verran kiva tää oli tää ripsiväri. Eli tykästyin kyllä tähän kovasti. Jäin meikkipussiin asumaan. Sitten mä otan paletista sitä ihan tumminta sävyä ja levitän sitä tänne alaluomen ulkonurkkaan. Ja taas se saa vähän sellaista kehystä tonne kasvoihin. Sitten mä otan taas tämän ripsivärin ja alan sillä pakkaamaan ripsiväriä myös alaripsiin, mutta ihan super paljon mä en sitä laita alaripsiin, että yläripset pääsis kunnolla oikeuksiinsa. Sitten mä sain Nyksiltä myös tällaisen Wonder Pencil kynän, joka on tällaisessa peikeessä ihon sävyssä. Ja mä levitän sitä tänne vesirajaan. Se avartaa vähän katsetta ja tuo sellaista tiettyä freshiyttä. Sitten laitetaan tekoripset. Mulla on tässä tutoriaalissa Eye Candyn ripset, jotka on itse asiassa mun suurimmat suosikit. Ja näiden numero on 302. Mä laitan myös mustaa kajaalia tonne vesirajalle, ripsien alle, yläripsien alle. Sitten mennään huulten pariin. Ja mulla on tää niin kovasti rakastamani Kelly Osbourne-kokoelman huulirajauskynä Mäkiltä. Ja se on tämmönen tosi vaalea persikkainen sävy. Ja mä rajaan sillä huulet ja myöskin väritän sitten huulet kauttaaltaan sillä, niin se luo hyvän pohjan sitten huulipunalle koko päivän ajaksi. Mä sain Nyksiltä 2 eri huulijuttua testiin ja mä laitan tätä Nyksin lipputteria ja sävy on Snowcap nimeltään, joka oli ihan älyttömän ihana tällainen nude-sävy. Mulla on ennestäänkin yksi Nyksin tämmöisistä lipbuttereista ja kovasti tykkään koostumuksesta. Ne on ihan älyttömän mukaan tuntuisia huulilla. Ja kuten näette, niin ihan älyttömän ihana sävy myös ainakin mun mielestä. Sitten silmä- ja huulimeikki alkaa olla valmiita, joten viimeistellään kasvot. Itse halusin olla tänä päivänä vähän päivettyneen näköinen, joten valitsin aurinkopuuterin ja levitin sitä tasaisesti. Sen jälkeen myös varjostin kasvot tällaisella grimasin kermamaisella kremevärillä. Sitten vähän poskipunaa ja ihan viimeisenä laitan myös vähän highlighteria. Laitan poskipäille ja kulmien yläpuolelle ja vähän nenän vartta pitkin ja nenänpäähän ja sitten myös amorin kaareen hieman. Ja siinä on sitten lopullinen lopputulos ja katsotaan vielä ennen ja jälkeen. Eli miltä näytän ennen meikkiä ja millainen lopputulos tuli sitten meikin ollessa valmis. Ja tällainen on tosiaan lopullinen ilme. Ihan kiva sanoisin. Nämä on myös mun lempiripset, vaikka enää olekaan Nyksin ripset, niin on ihan ripset. Ja silmämeikki tuli mun mielestä tosi kiva, ihan superkiva. Joten jee. Tämmönen meikki tuli tosiaan Nyksin tuotteilla. Toivottavasti tykkäsitte. Peikuttakaa, jos tykkäsitte, tilatkaa, jos tykkäsitte ja kommentteihin saa laittaa myös
toiveita, jos teillä on jotain meikki- tai kauneusvideotoiveita tai ihan vaan muita videotoiveita, niin saa laittaa kommentteihin. Mun olisi tarkoitus alkaa kuvaamaan näitä videoita vähän enemmän, mutta vielä en ole saanut niitä aikatauluun mahtumaan ton blogin uudelleen lanseerauksen jälkeen, joten se on vaatinut oman aikansa, mutta nyt alkaa olla silleen, että voisi alkaa tekemään taas. Mä olen löytänyt hyvän paikan täältä mun kodissani tässä suoraan ikkunan edessä, missä näkyy hyvin mun mielestä meikkiä ja muuta, joten ehkä näitä alkaa tulla enemmän. Katsotaan. Mut nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!